Tervetuloa arvoisat katsojat ja lehdistö otteluvieraat tänne klubille ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. KPV-TPS on päättynyt lukemiin 2-2. Pisteet jaetaan ja meillä on tuttuun tapaan täällä joukkueen päävalmentajat sekä molemmista joukkueista yksi pelaaja. Aloitetaan vierasjoukkue TPS:stä. Niklas Blomqvist, ihan kysyn nopeasti, analysoi omasta näkökulmasta ottelu ja mitkä ne asiat, että 2-2 tulokseen päädyttiin tänään? No joo, aika tommonen perus Tepsi KPV, että paljon vääntöä ja tuommoista aika tasasta peliä oli taas, että me annettiin alkuun aika paljon löysää siihen ja KPV sai 2-0 tehty siihen alkuun, että sitten oli vähän kapuminen siihen tasuriin, mutta me onneksi äijät nosti hyvin tasoa ja luotettiin oman pelaamiseen eikä annettu periksi, niin saatiin se, sit se eka maali vähän säkään, mutta tuli aika hyvään kohtaan siihen just ennen puoliaikaa ja sitten saatiin vielä toinen maali siihen ja sitten se oli aika tasaista mun mielestä loppuun, että et olisi voinut molemmillakin tulla maaleja, mutta tänään ei tullut. Oletteko tyytyväisiä pisteeseen ton alun jälkeen? Joo, totta kai. Et se alku oli niin kauhea, että hyvä, että saatiin se piste sentään raavittu. Okei, antaa sinne Henri Myntille mikrofoni pöydän toiselle puolelle. Ja Henri Myntti, tosiaan siirsit KPV:n johtoon 1-0 pilkulta ja sen jälkeen jouit jättämään kentällä. Ilmeisesti loukkaantuminen oli kyseessä. Joo, nivunen vähän venähti siinä sitten. Ei pystynyt oikein jatkaan pelaamista sen jälkeen, että valitettavasti näin tällä kertaa. Analysoin vielä pelin seurasta kumminkin pelin tuossa olit, niin miten itse näit ja onko tulos sun mielestä pelin tapahtumien vastainen? No kyllä se aina se vastaa tai tietysti oikein mukainen lopussa on. Katsotaan tulosta, mutta vähän niin kuin tuossa puhuttiin aikaisemmin, niin johdettiin 2-0. Tepsi sai sen toisen ekan maalin siihen. Eka jakson loppui aika paha paikkaa ja sai vähän niin kuin itseluottamusta lisää siinä. Ja meillä oma peli vähän katosi siinä eka jakson, semmoinen viimeinen vartti 20 minuuttia. Niin siihen nähen se piste tästä pelistä ja se tasuri niin on parempi kuin ei mitään. Kyllä me siihen ihan tyytyväisiä saadaan olla. Tiukka on niin kuin kärki tässä sarjassa ja jatkoi tasapisteessä TPS:n kanssa. Mielenkiintoinen loppukausi luvassa kyllä. Kyllä tässä vääntää saa loppuun asti, että peli kerrallaan mennään ja katsotaan sitten lopussa mikä tilanne, mutta jokainen matsi on kyllä niin kuin finaali, että saa keskittyä kunnolla jokaiseen peliin. Kiitos Henri Mynttö, tästä päävalmentaja TPS:n päävalmentaja Mika Laurikainen. Tosiaan Mika Laurikainen, 2-2 lukemat ja piste lähtee teille mukaan, miten itse TPS:n päävalmentajana. Paljon on tullut jo pojilta asiaa, mutta analysoisit peliä. Joo, kyllähän siinä tuli sanottua melkein kaikki se, mitä siihen voidaan tavallaan pelin luonteesta sanoa. Siihen on totta kai pettynyt siihen, miten me lähdettiin tähän peliin. Me tavallaan mun silmissä me niin kuin tehtiin 2 maalia, eli miten se meni se peli. Ja annettiin 2 maalia eteen ja se oli huonosti, mutta hienosti pojat nousi. Se, me nostiin 2-2 täällä kovaa joukkueet vastaan, niin mä nostan hattua silleen, että me saatiin oma peli huomioon ja saatiin tilanteita luotu ja hukattiin siinä pilkkukin sitten vielä, mutta yksittäisiä tilanteita tulee ja ei nämä pelit tästä ole miksikään muuttunut, koko ajan tällaisia samanlaisia. On pienen marginaalin pelejä ja vähän erityyppiset joukkueet vastakkain, niin se luo tähän sellaisen ihmeellisen. Mun mielestä ei ollut mikään ihan erinomainen jalkapallopeli kaiken kaikkiaan. Tässä oli liikaa harhasyöttöjä, liikaa sellaista peliä, mitä mä en itse haluaisi nähdä. Mutta hyvä vääntö molemmilta joukkueilta ja varmaan viihdyttävä peli. Mites Mika, nyt matka takaisin Turkuun ja sen jälkeen varmaan alkaa keskittyminen heti jäljellä oleviin peleihin. Niin kuin sanoin Henkan kanssa, niin tiukkaa on ja jokainen peli merkkaa äärettömästi. Joo, totta kai. Ja oli tässäkin pelissä sit tulos mikä tahansa, niin ei se kausi niin kuin tähän ratkennut. Olisi ratkennut kuitenkaan, koko ajan tässä tulee. Ja niin kuin on nähty, niin tulokset heittelee aika paljon ja jotkut joukkueet on muuttunut aika paljon myöskin. Niin se antaa vielä sitä mielenkiintoa tähän loppusarjaan. Ja kyllä tässä ihan tyytyväisinä vedetään näitä kärkipelejä ja koitetaan tiukasti olla nousukamppailussa mukana. Kiitos Mika. Kotijoukkueen päävalmentaja Jarmo Korhonen, oma näkemys pelistä ja oletko tyytyväinen pisteeseen? No niin kuin Heikka sanoi, parempi kuin ei mitään ja me on nyt 3 pelistä 5 otettu Tepsiltä. Siihen niin kuin nähen, se on ok. Ja
tietenkin niin kuin se, että 2-0 ei sais menettää, mutta tuota, niin jos siinä saatiin pikkasen helpolla ne pari maalia siihen, mutta se oli niin kuin tavallaan yllätys, että meidän niin kuin sekosi sit siihen, että tuliko niin kuin semmoinen joku aha-elämys, että hemmetti, näinkö tämä onkin helppo, että sit niin kuin näytti, että se keskittyminen hävisi, tuli niin kuin turhia poikittaisia syöttöjä keskialueella, mistä muun muassa ensimmäinen maali lähti sitten loppupelissä. Että sitten ne kertaantuu ja tällä märällä kelillä, niin se on sitten kaikki on niin kuin flipperipallot on pahoja, mitä sinne menee. Että kenen jalka siellä on välissä, niin sekin on niin kuin aina joskus sattumaa. Mutta tuota, niin olisihan tässä pelissä voinut käydä niin kuin miten vaan. Et siihen nähden niin ollaan tyytyväisiä ja kunnioitetaan pelin tulosta. Tepsi on huippujoukkue tähän sarjaan. Ja tämä niinku oli tämä peli, Antti, oli, että yksi pinne ja se on tyhjää paremmin.